Korkomarkkinoilla tapahtuu kovasti, joten puhutaanpa tämänkin viikon videossa hieman korkojen kehityksestä. Viime viikolla erittäin seurattu tapahtuma, Yhdysvaltain keskuspankin korkokokous. Siellä keskuspankki Fed teki jälleen suuren koronnoston, eli nämä suuret koronnostot ovat olleet 0,75 prosenttiyksikköä. Ja tämän seurauksena Yhdysvaltain rahapolitiikka on nyt sitten siirtynyt kiristävän puolelle, eli ohjauskorko on jo yli kolmessa prosentissa. Kiristyminen on tapahtunut hyvin vauhdikkaasti ja markkinoilla odotetaan, että ohjauskorko tulee nousemaan myös jatkossa, tulee menemään tuonne 4,5 prosentin paikkeille, jopa ylikin. Ja myös keskuspankki Fed on sanonut, että sinne ollaan menossa. Eli Yhdysvaltain taloudessa oleva inflaatio vaatii nyt rahapolitiikan kiristämistä etupainotteisesti, jotta se inflaatio ei jää sitten inflaatiokierteeksi sinne talouteen. Ja Fed on tässä hyvin päättäväinen, kun se toimii. No ei pelkästään ohjauskorko ole noussut, kyllä ne. Markkinakorotkin ovat tulleet ylöspäin. Tässä kuvassa, missä meillä on Yhdysvaltain kahden vuoden korko ja kymmenen vuoden korko, niin nähdään, että korkojen nousu on ollut tänä vuonna erittäin voimakasta ja korot ovat itse asiassa erittäin korkealla tasolla. Pitää mennä 15 vuotta ajassa taaksepäin, että oltiin näin korkeilla tasoilla. Toinen havainto tästä kuvasta voidaan tehdä vielä, ja se on se, että nyt lyhyt kahden vuoden korko on korkeampi kuin kymmenen vuoden korko. Yhdysvaltain korkokäyrä on siis kääntynyt laskevaksi, eli pitkät korot ovat tällä hetkellä matalammalla kuin lyhyet korot. Tähän on kaksi helppoa syytä. Ensinnäkin tämä rahapolitiikka on tällä hetkellä jo hyvin kireää. Rahapolitiikka ohjaa näitä lyhyempiä markkinakorkoja. Ne ovat nousseet korkealle tasolle yli 4 prosenttiin. Ja toisaalta pidemmät korot sitten jo hieman haistelevat niitä mahdollisia talouden taantumariskejä tai talouskasvun hidastumisen riskejä ja ovat sen vuoksi sitten vähän jo laskeneet alemmaksi. No sijoittajan näkökulmasta tämä vuosi on ollut erittäin vaikea joukkolainojen arvot ovat laskeneet vauhdilla ja voimakkaasti mutta kun katsotaan tilannetta tästä eteenpäin ja nämä korot ovat nyt nousseet korkeammaksi niin käytännössä kaikissa joukkolaina luokissa sijoittajalla on nyt hyvä tilanne tarjolla on paljon parempia korkoja kuin pitkään aikaan oikeastaan katsotaan mitä luokkaa tahansa Pitää mennä ajassa noin 15 vuotta taaksepäin sinne suuren finanssikriisin aikoihin, kun korot olivat yhtä korkealla. Ja tällöin pitää muistaa, että finanssikriisissähän esimerkiksi yrityslainojen riskimarginaalit, ne olivat silloin kriisitasoilla. Ja tämä tarkoitti sitten näitä vielä korkeampia korkoja. Mutta tilanne, jossa ollaan nyt, tässäkin hinnoitellaan jo haasteita, mutta. Korkotaso on kyllä sijoittajalle mielenkiintoinen.